Teillä on varmaan illalla paljon villimmät meiningit vai mitä? Olette sitten niinku T2 ja T2. Ai mennä, että se tekee mieli vähän illalla. Eikö varmoin? Joo. Niin tässä olisi ainakin parit kortsut teille, että jos tota iltaa varten. Tuosta noin kans kortsuna. Loistavaa. Hei, muistakaa pitää hauskaa. Aina kovana. Myöpeli. Joo, mä näen joo. Niilkäyttä. Tavallaan epäluontavaa tämmöisen pubbisessa puhelun niiden pöytään. Niin mä menen siihen viereiseen pöytään puhumaan puhelimeen ja sitten kuvat niitä reaktiot vaan. Veikkaan, että ne näki kameraa, mutta... Niin mäkin... 2 kiloa. Ihan puhdasta kolumbialaista. Kyllä, kyllä. Onkin vaikka mutsille lahjaksi. Ei mua kiinnosta. Jostain kokaiinia. Nyt ois halennuksessa. Näytetäänkö me siltä, että vedetään kokaiinia? Ei ne halunnut. Et tota, pitää vaan kysyä eteenpäin sitten jostain muualta. Joo. Ei, mulla on kato 2 koodista. No mä vittu sieltä ton perässä, saatana, ymmärrätkö? Ei mulla oo aikaa tää hirveesti jäädä juoksee. 2 kiloa kokaiinia suoraan repussa. 100 000 arvosta kamaa. Ois tähnyt mun ilmeen äsken, otin 2 lainia, 2 isoa lainia enää suoraan nokkaa kolumbialaista. Menin ihan vitun taateleihin. Joo, Arniopojat takana joo. En tykkää yhtä. Kuumottelee. Uusi lasi tulee ensi viikolla, muista sit olla siellä Vuosaaressa vastas. Mitä oot mieltä? Mennään nyt bussiin jengiin, niin katsotaan myöhemmin. Anteeksi, ei kai tasku on mennyt mitään. Ei. Ei ole mennyt. Niin. Kun mä näin videokamerasta, ettei meni taskuun jotain. No, saatte kyllä vapaasti sukki. Ei meillä ole mitään. Lompakko. Joo. Avainet. Tässä on vähän vaikka kääntää nurina. Joo. Ei ole dildoa siellä. Ei. Okei, hyvä. Selvä, selvä. Anteeksi, mitä? Mitä? Hei, anteeksi. Joo. Eikä jotain mennyt taskuun? Ei. Kun... Ei ole mennyt taskuun mitään. Katsottiin kameroista vaan, että näytti vähän epäilyttävältä. Että olisi mennyt pari dildoa taskuun. Dildoa? Joo, kyllä. Aha. Että ei, onko se niin kuin, ei ole mennyt. Ei ole tarvetta sellaiselle. Ei, kyllä oikein ottaa. Ootko ihan varma? Kyllä, mä just tulin siis kaupasta sisältössä. Okei. Mä olin näissä näitä kierrätykseen. Selvä, okei. No tästä varmaan tuli kuin väärinkäsitys, että... Okei. Okay. Joo, ei no. Mitään. No niin. Yes. Tuherusvihko kattomassa vai? Joo. All right. No joo, mä voisin ehkä auttaa sua tästä, että mäkin tarvitsisin tuommoista vihkoa, niin pystytkö laittaa takataskuun yhden pienen vihkon, niin mä katson sormien läpi tosta noin. Ei. Et pysty. No voi harmi. Ei kai siinä. Pitää varmaan itse sitten laittaa tasku, kun vartijahan mä kuitenkin oon. Niin, kyllä mä pääsen hyvin siitä läpi sitten, että... No, ei kai siinä mitään. Mä lähden katsoa vähän erotiikkakirjoa taskuun sitten. Niin. Okay, ei siinä. Jes. On. Jes, hyvä. Ei se haittaisi mulla vähän niin hiakkaa. Kyllä vähän ihmiset, nyt paremmin. Jep. Yes. Hyvä. All right. Ei mene tästä mene. Tää, onks se... Okei, mä menen tosta noin, mä kierrän tosta. No tästä heidi. No niin, puske, anna mennä. Just helping you, put it away. Just go. Good man. Good man, let's go! Go! Do, yeah, just do it! Give me 5. Kyllä. Sitten ei varastella mitään sieltä.
tulee, niin muistakaa, että mä oon teidän pelastaja. Kyllä, mä pystyn uhraamaan hengen teidän puolesta vaikka. Mun tulee mun neksä mieleen näistä. Se käytti kans. Mut näkyy tuoksu samat kuitenkaan. Hei, mites tää löytyy teillä kivesten vahausta? Kivesten vahausta? Kyllä. Nyt kuule, mun täytyy kysyä Sannalta, mutta... Mites väri jääs saman värisiksi kuin hiukset? Sitä mä en usko, että semmoinen tapahtuu. Ei, okei. It's already 24 degrees. Herra maestro. Expected flight time approximately 2. Very cool, guys. Anyways, how tight is your asshole? Like 1 to 10. To make a video, no? Literally saw this video on YouTube. Really? I'm sure that you are like the same prankster. It's up there. Alright. Noble TV. Okay, used it totally. One day if it could be 99. Alright. I had to prank more, yeah, guys, so. Alright. Hey, remember Noble TV, yeah. Huh? What's your channel called? Noble TV. Noble TV? Yeah, Noble. With two L's. Noble TV. I think I've heard of it. Really? I think so. Alright. Somewhere. I'll check it out. Yeah, check it out, man. Tässä olisi tota ilmainen kondoomi, ettei tule enää isän näköisiä vauvoja. Kyllä, kyllä. Sitten ei varastella mitään sieltä. Pankkapäiväni. Ai ai. Haluut sä? En mä halua. Se et tarvi. Saat sä potkut muuten? Okei. Mun kaipaa mun neksää. Sä vähän näytät silti. Joo. Paitsi sä oot kyllä niin 2.0 parempi versio. Anteeksi, mutta sä oot töissä täällä. Oon. Mitä sitten? Kuuluuko sulle? Mutta se voi vetää pissaa tämän ihmistä, jos sä oot töissä. On ollut seuraava rankka päivä, bro. Täällä on pöytä, bro, mun kanssa. Hei, kunhan et vaan ilmoita kenellekään, niin kaikki on ok. Kulje vaan eteenpäin, tää ei kuulu sulle.